Ja näin lähtee homma käyntiin, sitten katsotaan, että tuleeko puhdas siisti startti. Tässä luokassa on ollut joitakin vuosia sitten vähän semmoinen oire, että se on ollut ensimmäisen startin jälkeen toinen tai kolmas kurvi, missä koko jengi on ollut yhdessä kasassa, mutta tällä kertaa ei tuntunut kuin pieni rapsutus. Ja se pitäisi olla yksittäisessä kaupasta. No niin, täyskierros menty ilman kuninkaalaista polinaa. Ja se viimeisten 2 minuutin kohdalla alkaa. Ilves on kärjessä, Salmela toisena, Pesonen kolmantena. Ja järjestys ei ole muuttunut lähdön jälkeen. Nyt siellä pääsuoralla ohituspaikkaa haki Jaakko Louvi Markuksessa, mutta ei päässyt ohi. Kyllä haki monta kertaa, mutta ei löytänyt sitten sopivaa kohtaa sen verran pitoheikkinen, kun menen tuossa ajovuorossa ulos, että ei saanut pysymään autoa sitten enää ladulla. Joudun näkee yrittämään puolella liikkeellä. Oli kyllä hieno yritys, eikä edes kaverilla häirinyt sen enempää. Siistinäköistä ajoa, todella huikeeta. Ja siellä pyörähtää Manun auto. Manu jäänyt viimeiseksi, se oli kyllä selkeä omi niin sanotusti. Sitten on Salmela pystynyt hyvin tuossa Ilves-Salon perässä, eli pääseekö Salmela nyt haastamaan Ilves-Saloa. Myöskin Pesonen ja Mailu ja kaikki aina vielä yhdessä letkassa. Siinä voi tapahtua mitä vaan. Sitten on myös Kankaanmäki Jussi, joka pysyy hyvin tuossa. On vähän jäänyt kärjelle. Top 4 4-4 ja Mailu yrittää Mollista jää muutama metri heti. Pesonen ja kuitenkin Salmela infassa. Ja Ilves-Salo on saanut pienen tykäisen tuohon kärkeen, saa hiukan hengittää enemmän yhden kurvin edellä muita. Sitten tulee Salmela, Pesonen. Pesonella vähän molemmalla, pikkasen auto keikkaa, ei pity 3 aikaa siinä hukkaa. Sitten oli Jaakko Louvin autopyörässä katolle ja tarvittiin nostajien apua. Ja sitten oli Salmelan autonuvi. Nyt Salmela menetti monta sijaa, tarvitaan tippu viidenneksi. Salmela kakkospaikalta tippu viidenneksi. Tarvittiin nostajan apua ja siinä meni 3 sijaa, että heilahti. Tällä hetkellä 2,5 minuuttia ajettu, toinen koko vielä jäljellä. Edelleen Ilves-Salo Pesonen Mailu tällä hetkellä järjestys. Ilves-Salo on johtanut suvereenisti. Sitten on vielä hyvä melkein pääpuolella etumatkaa, kun Pesonen mennään tuossa toisena. Eli erottanut keulasta saattanut sitä kunnon taisteluparia. Nyt tekee Mailujen paha virheen. Ja siinä menee 2 ja niin heilahtaa. Pesonen tekee virheen. Nyt on kyllä Ilves-Salolla loppu. Siinä oli aika helppo homma sen, kun tuli saa voittoon. Pesonen, Kankaanmäki, Salmela, Mailu ja tuolla on tommonen suppu, missä ajetaan kakkospaikasta. Katsotaan kuinka Pesonen kestää. Entäs Kankaanmäki? Salmela kova luusia takana, varmasti kohta rupeaa katselemaan, että mistä sitä pääsisi ohitse. Kankaanmäki on kuitenkin tänään hitaampi koko päivä, ja Salmela varmasti etsii parempaa. Nyt Kankaanmäki pitää olla ajolinta tiukkana, niin Salmela pysyy hyvin takana. Nyt tulee Mailu ja se vielä häiritsemään Salmelaa. Nyt nähdään mielenkiintoinen taistelu. Pesonen pääsee karkuun, Pesonen hyvin nopeasti Kankaanmäki. Ja Kankaanmäki pitää nyt takanaan näitä 2 hotsottia. Ja Pesonen saa rauhassa keskittyä tuohon hopeatilan varmisteluun. Ja johtoauto kaikki tunnistaa, se on nyt tuollainen kirkkaan oranssi valkoista siellä. Manu ja Jaakko mistä antaa sitten takana tulevalle punaisella autolla Pilasen kärkiauto. Ja seurataan sitten tätä kolmostilataistelua, mikä siellä on menossa. Kankaanmäki edelleen on kestänyt paineet hienosti. Salmela painostus on ollut hirveä. Kuinka paljon on ajoaikaa jäljellä tässäkin selostuksessa viimeiseksi verrattuna kello 45 sekuntia aikaa. Pari kolmivierasta vielä, kun Kankaanmäki kestää, niin tulee 3. maaliin. Taitaa olla vielä aika hyvä sorttinen suoritus Eeralle itselleenkin kestä tämä. Salmela katselee siellä takana, että mistä sitä nyt niin. Kyllä tiukasti ajetaan, tuo liike pysyy hyvin tiiviinä. Kakkosautolle tietä siellä Akala, Louhi ja seuraavana sitten tulee Kankaanmäki mitä edelleen ja Akala on jo auto nurin. Akala on jo kuitenkin siis viimeisenä, että sinne ei nyt enää voi hävitä mitään.
Nyt on tullut aika täyteen. Hakala maali, Souto, Tähäkoukkus, Malinen, Ilvessalo on tullut maaliin. Katsotaan tuleeko. Kyllä, Kankamäki 3, Salmela 4, Mairoja 5. Kankamäki kesti hienosti paineen.